No niin, morta tulee taas Attack of the B-teamiin ja tälleen näin kiva juttu. Hei, torstai on päivä viikossa yksi hieno. Tälleen, joo, mitä hittoa. Viime kerralla me tehtiin meille tonne tommonen hieno hissisysteemi, kiva juttu. Tälleen mennään ylös alas, ylös alas, ylös alas, ylös alas, ylös alas. Näin, ja sitten tänään pitäisi tehdä tommonen oksygen bubble generator, tai joku vastaava. Bubble bubble. Bubble bubble. Okei, tarvitaan alumiinia. Kaksi fäniä. Otetaan tuolta vähän tollasta. Meillä alumiini on tossa. Raputapu tiputaa. Mitä me tarvitaan? Joo. Hei, what? Wow. Wow, dudes. No ei mun kyllä, mutta tää rautaa on se hyvä juttu. Jatma. Joo. No ventti. Ventti tarvii tommosta. Mulla on sitäkin tossa. Mulla se onkin tuo. Yeah, pistin sen kivi. Okei. Elikkä. Tarvitaan venttejä. Miten tehtiin? Kaksi venttiä. Siinä menee tinaa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, kaksi kappaletta, sit pistin sinne, että noin, siinä on 1, 2, pistin ne tonne. Sitten me tarvitaan niitä fänejä, fänit tehtiin jotenkin, pistin tota waferi, redstone ja sit vissiin jotain tämmöstä. Niitä tarvittiin kaksi, 1, 2, mennään tonne, kun sit lähti tota. Sitten me tarvittiin jotain. Ei mitään. Elikkä nää meni jotenkin näin, sit tuli tolleen noin, sit meni tota. Nää meni jotenkin tänlei, en mä tiedä menikö se noin, mutta jotenkin näin. Sillain. Juu, mitäs sitten? Mitä sanoo lapu lipula skrapataija. Katsotaas. Ups. Tota näin. Galactic Craft. Tosta noin, katsotaan sieltä vähän tommosta niin kuin. Katsotaan. Jaa. Eihän täällä ole mitään semmoista niin kuin. Ei oo mitään. Ei sitten. Dynamo. Jaa. Reaktant dynamo kuulostaa erittäin hyvältä. Compression magma. Mitähän tää tarvii? Redstone fluxista tekee energiaa. Okei. En tee semmoista. No steam dynamo toimisee kuussa. No se on hyvä. Compression dynamo. Hetkinen. Eiku niin, toi on toi RF on sitä energiaa. Rigorous fluid fuel and coolant. Joo. Ei siinä. Ei siinä ihmeempi. Oliks meissä toinen dynamo jossain, se on yläkerrassa, just joo. Justiinsa joo. Otetaan sitä yhtä piippaa vähän tolleen. Käydään hakemaan toinen tankki. Mistä on toi selkeä? Käydään vähän vieraille taas siellä meidän kuussa. Q-basis. Q-basic. Runkorina.bitch. Bitch ku but. Joo. Ihanaa, pistää noin. Turhat kamat noin. Toi solar-juttu meillä tossa on. Saiskohan sinne tehtyä, että tuota. Siellä oli piuhaa noiden tarvii. Chisel voidaan ottaa mukaan toi. Olis muuten rautaa vähän. On tän. Yksi rauta. Puketti lisää. Hui.
Tommosen voisi muuten viedä sinne. Ui juma, vähän me viedään toi tota. Viedään toi sittenkin sinne kuuhun. Vaikka me ei sen hirveästi vierailla, mutta tässä nyt ei tarvita. Niin voidaan pistää se meidän kuubesi kiinni sieltä. Siilata se ja pistän se bubble-generaattori sinne, niin me tarvitaan kyllä vähän niin kuin kaikkea muuta siistiä sinne myös. Pelkällä tuolla generaattorilla ei siitä saada tehtyä sitä meidän juttua sinne, niin me tarvitaan tota... Mitäs me tarvitaan? Niin me tarvitaan se oxygen-generaattori ja tota sellaista. Pitää kasvattaa noita puita sinne niin ja muut siistiä. Tuo hemmetin kätevä toi lamppu tuossa katos. Sitten me voitais tehdä noita tohon solarpaneelin. Tehdä siihen tommonen. Ai me piti tehdä se helvetin juttu. Niin voitais tehdä noita battereita. Saadaan ladattua niitä tossa solarpaneelissa. Ja tota, sitä kautta sitten saadaan. Meillä on täällä vesilähde. Niin, tota. Miten mä olin sanomassa? En mä edes muista enää. Joo, tai mä höpöttelin. Niin, niitä batterit, joo. Muihitto. Onks me nyt kaikki semmonen tarpeellinen? Siellä on fuelit täynnä. Siellä pitäis olla kuubeisissa fueli. Jeje. Joo, mennään kuuhun. Käydä kattoo. Niin voidaan käyttää nyt batterit sitten yöllä. Oiskaan siellä päivä siellä kuussa, en tiiä. On siellä vähän aikaa mennyt jo siitä viime kerrasta. Toivotaan, että se on. Toivotaan, että se on. Mitähän tuo halutaan? Aha. Katsotaan yksi juttu. Devices, microphone, levels, on se päällä vielä. Back to the game. Noin. Olemme taas offilla. Hirveellä sykkeellä mennään yläkerta. Ja. Joo, me tuli kaikki mukaan. Piuhaa tuli redstoneen saadaan käyntiin noin valot sitten. Katsotaan miten paljon valaseen siellä. Tehdään meidän basein lattia. Kaikkea muut siistiä. Tää on kyllä helvetin hidastaa Jeesuksen ylösnousu, kun se on tänne yhden kertaa. Se on kuin 5 tuntia. Ai jumalauta, tuliks mulle noin. Tuli huh. Niin nyt meillä on toi moduulikin tossa meidän kypärässä, niin... Niin. Kuulaan juttuja se kuussa. Sit vaan spasella. Otetaan vauhti pois. Ja sillä lailla. Siellä se näkymä hieno beissi tuo kartta. Onko tuo aurinko nousemassa? Taitaa se olla. Jokahan se tulisi tuo pinta tuota vastaan. Sieltähän se tulee. Mahti juttu. Joo, täällä on aurinko on noussut. Jysätetäs toi pieneeli. Tehdään sille tota vaikka tosta semmonen. Pistää se tänne. Tota. Poink. Pistetään
sitten se vähän tulee korkeammalle, niin... Vähän kyllä vielä korkeammalle. Tarvitaan vasta sitä piuhaa. Jos se kattokas... Laskeutuu toi, tuolla on muuten meteoriitti toi. Laskeutuu toi aurinko tonne noin. Niit ei jää tonne talon taakse toi. Systeemi. Ja kattokaa, tämän takia mä otin noita näitä mukaan. Saadaan tähän näin tolleen, niin se on siilattu taas toi. Meidän beissi. Siinä piuhoi oli täällä jossa. Ja nyt kuuluu ääni. Erittäin siisti. Mulla on 12 piuhaa. Miten mulla näin vähän näitä oli tää? Mulla on pärisä. Pistetään tänne. Tuohon. Noin. Noin ja... Eiku en mä tohon... No kaivetaan se tohon maahan. Hups. Tehän tosta. Vaikka lattia. Noin. Nyt voidaan ottaa ovi pois. Hups. Enable. Collecting energy. Hups. Noin. Nyt meillä on sähköt tuo sisään. Pitäisikö mä ottaa toi pois tosta noin? Pistetään toi. Noin. Vähän mukavemman näköinen. Sitten toi voitais kyllä itse asiassa piilottaa toi piuha tosta noin, ettei käy mitään accidenttiä missään vaiheessa. Jos joku creeper tulee. Ja jysäyttää sen palasiksi. Noin, ikään voi käydä hakemaan meidän raketti tuota. Meidän koneesta. Jos se mahtuu meille. Heitä noin zombie brainit, helvettiin. Ja sit toi moon turfi. Toi tosta pois. Pistetään toi valmiiksi toi. Raksapaksa tonne. Ja siitä. Katsotaas. Se. Ja se lataa sitten näköjään. Mä haluun siftillä pois, kiitos. Sitten mennään takaisin tänne. Otetaan toi ovi pois tosta. Sitten mä voidaan siilaa, että onks multa tää tota noita blokkeja. Onhan multa 30. Vähän väärin blokkeja, kiitti. Noin! Sit pitää vaan niitä. Pystynkö pistää tohon? Pystyn, vähän hullu. Pistää noin. Noilla käynti. Jos lähtee näin käynti. Joo, lähtee. Saadaan näet vähän pois. Katsotaas muuten F7. Toimiks täällä? Ei toimi. Tosin täällä on niin... Oh, tuolla on yks piua. Tää on niin valossa. Käydäs tuolla tota... Tuon meteorilloin. Katsotaan saadaks me hakattua tuon meidän pikäksestä. Saati. Vähän hullu. No niin, mä en oo täynnä kamaa tämme vessa. Ei tää noin siemeltä. Aika hyvän kokonen.
Joo, noin tarvittiin siihen airlock frame ainakin ja... Sillain. Vois tässä sen moonbugin. Moonbugi. Tää on kyllä hirveen näköinen tämä vessa. Mitäs muut menee? Heitä noit menee. Mä oon noin piuhat takas nimittäin. Joo, pitää vaihtaa näitä. Kamoja tosta noin. Tai tohan vois pistää noita... Stairsteja tohon ympärille, niin se vois olla vähän paremman näköinen sitten. Tehäs toi... lattia valmiiksi. Aika hätäisesti lähtee. Mikä tässä on? Niin se on F2. Jee, pistäis kamaa vähän tänne näin. Jotain mitä ei tarvita. Toi vesilähde pitää koittaa kohta. Pistää sen. Ei noita noin. Taas toi tässä. Mä taasin. Tehän meille kellari kohta. En tiedä mitä sinne pistää, mutta... Voisi ottaa noita... Noita, noin. Jotta piuhaa pitää muistaa mukaan. Paljon mulla on mulla happeamia? Viimeiset. Vähän pitää paikkailla vielä. Tuosta noin. Hups. Tässä menee pihalle saakka tuo reikä. Joo. Lopuksi ne siihen. Loppu. Mulla on täällä onneksi lisää stoneja. Hupsista keikkaa. Pistäis vielä näin. Jotenkin. Noin. Dodi. Vähän paremman näköinen. Katsotaas. Tehän tollasii. Tykitellään nyt tähän. Hups. Apua. Apua. Mene siihen. Mä haluun tuohon. Ja tuohon. Tuohon. Ja tuohon. Wow, yeah. Tää on vähän ikävä tää gravity täällä. Vaikka se on ihan siisti, mutta välissä on vähän ikävä. Tälleen niinku rakentamisessa. Jos pitää hyppiä. No, se meni väärinpäin. No ei saa haittaa. Otamme sen pois. Toho. Se meni vähän tolleen taas. Se meni taas väärinpäin. Ja taas väärinpäin. Nyt meni oikeinpäin. No voi Jeesus. Jeesus tulee. Oletko valmis? Olen ollut valmis vaikka kuinka monta vuotta, mutta koskaan se ei ole tullut. Olen joka vuosi pettynyt. Olen niin kovasti odottanut Jeesusta. Aina se on pettänyt lupauksensa. Hirveätä paskapuhetta aina vaan. Minä tulen nyt! Mutta en tullutkaan. Olisiko mulla yksi stairs täällä jossain silleen? Jääny jonnekin. No ei oo. Ei sitten. Eikö mulla on niitä kaksi? Miten mä sekoilen? Siihen niin. Jee jep. Jee jee, sit pitää pistää vähän lisää muollekin ja tohon noin sille pikkasen. Vähän lisää kaikkialle pikkasen. Pitää käydä sulattelemassa. Sitä niin. Jees. Pistäis tosta
Juhaa tohon noin. Heitäs toi generaattori tohon noin. Sähköä tulee. Ja siihen tarvitaan sitten hetkinen, katsotaas. Onks mulla se range mukana? Onhan mulla se. Väännellään. Siinä on vihreitä. Okei. Alright. Elikkä vihreiseen tarvitaan se putki, mistä tulee sitä happea. Elikkä toi nyt ei ihan tohon voi mennä. Ja pitää vetää niitä piuhoja. Piuhoista vähän lisää, tykitetään vaikka tohon noin. Jos tota, mihin helvettiin mä pistän tota sen? Pistän sille, että tohon tulee piuha. Pistää vaikka tota piuha tosta seinän vierestä. Tehdään tähän näin toi happigeneraattori tai joku vastaava, mikä olikaan. Ja siitä vedetään sitten putki tohon noin. Ja toi sitten distribuuttaa sen hapen tänne meidän basein. Ja sit me ei tarvita täällä enää tota happigereen. Eiks kuulosta hyvältä? Paljon me muuten... Oh, me puoltaan kimmulimissa. Tää elevator on helvetin hyvä täällä. Ups. Ottaas tota stonea vähän. Noin. Käydäs tossa. Hetkinen, mun piti tehdä näitä. Ei, mitä niitä tehtiin? Tollain. R. Yes. Niin tossa on toi. Aha, et sit menny siihen silleen kivasti. Nyt meni. Jaha. Noihin vois pistää noita... tämmösiä. Ei tollasia. Vai pitäisikö pistää tällaisia? Tähän nyt pari. Katsotaan minkä näkössä on. Otetaan tuot näistä läpeen. Ei pistää ihan noita näitä pellet muuten. Pistää tuohon ja tuohon. Sitten vähän tänne. Nohoi. Jeps. Tuon voisi tehdä silleen, että vuoraisin täältä ulkopuolelta uudestaan ja sitten sisäpuolelta hakkaa pois noin kamat. Kamat sitten. Ai niin, muuten olikaan se kertakäyttö laskuvuoro? Ei ollut. Huhhuh. Silleen ihan by the way. Noin. Ei tästä on keskelle yksi torgeni. Joo, se on nyt keskellä. Jees. Elikkä tarvitaan piuhaa. Toinen semmonen oxygen generaattori, vai mikä hemmetti olikaan, kollektori. Siihen kyllä tarvitaan sitten puita. Pitää tehdä tonne vaikka kellariin semmonen uusi systeemi. Kokeillaan nyt. Otan kyllä. Noin. Tosta noin. Hups. Katsotaan mitä tää sanoo, kun pistetään tuota vettä tänne. Ah, miksi toi meni tolleen?
No niin, nyt. Okei. Okay. Hei siin. Siinä on nyt vettä kuusi. Jees. Ei siinä. Katsotaan, meillä on siellä fueli. Katsotaan vielä, onko meillä täällä. Onhan siellä. Tosta puuttuu hässäkät, mut siihen ei tarvita mitään, kun meillä on toi. Toi noin. Tuohon tähän se patteri. Toivottavasti muutama patteri tähän ja vähän lisää noita solareita. Solareita muutamat lisää, jos saadaan tehtyä. Tää semmonen farmi. Katsotaan muuta, onks tässä. Ei oo windturbiini. Windturbiini, joo. Okei. Hypätään tosta. Hypätään vielä pois. Katsotaan, onks mun tää... jotain semmoista, mitä ottaa mukaan. No, chiseli vois ottaa. Ei kai tässä, jätetään näitä tänne. Noita mä en tarvi. Noin mä voisin ottaa. Noinkin voisin jättää tänne, koska mä en tuolla Overworldissa tarvi niitä. Buketit tohon noin. Jätetään ne tänne näin. Ja toiki. Noin piuhat. Toivottavasti ottaa toi meteori tosta mukaan. Jes, nyt lähdetään menee. Yeah. Ja sit mennään. Sehän alkaa näyttää hyvältä. Mitä noin seinät vaan? Kuoro paremmalla kuin matskulla. Toi oli ka hirveet toi. Toi noin. Vaikka noilla prikeillä tehdä sitten siihen. Ja pitää toivoa, ettei tuu tommonen meteori meidän talon päälle. And we have lift off. Ei näy tommosia kyliä eikä mitään täällä. Täällähän siis on noita kyliä ja dungeoneja. Pitää lähteä etsimään dungeoneja. Ne on kyllä ihan helvetin älyttömiä dungeoneja. Pitää tehdä nyt kunnon tykit sinne niitä. Siellä ei muuten pärjää. Joo, mutta ei kai siinä mitään. Mä tässä matkustan takaisin maapallolle ja ihmetellään sitten ensi kerralla, mitä kaikkea tehdään taas ja lähdetäänkö takaisin tänne kuuhun sekoilemaan. Olisi hyvä saada ne happisysteemit toimimaan siellä, niin ei tarvitse sitä huolehtia. Pitää tehdä toinen semmonen kollektori ja sitten kompressori tonne kuuhun. Ne ei muistakseni vaikea ollut tehdä. Tai sitten oli, en tiedä. Se nähdään ensi kerralla. Joo, mä ei muut. Mennään tosta sen Dimensionia. Ihmetellään ensi kerralla. Lisää. Alright, nähdään siellä päin. Näin. Moro.